Ruotsia vastaan. Se kävi niin, että jouduttiin vaihtamaan Konstantin Barulin, joka on pelannut kaikki turnaukset tänä talvena tilanteessa 4-0, vuoden 28 oli vasta pelattu, joutui vaihtoon ja nyt maalissa aloittaa Venäjän 3 metrin koskinen eli Vasili Kosetskin, Seremovetsin 30-vuotias maalivahti. Tsekki päätuomari pari tässä ottelussa. Iltapäivän aikaisemmassa ottelussa Ruotsi Tsekin 1-0 ja johtaa siis turnausta. Ja vastaavasti sitten Venäjä hävisi Ruotsille numeroiden 4-2 ja Suomi hävisi Tsekille 3-2. Molemmat ovat siis tässä turnauksessa vielä 0 pisteissä. Suomi aloittaa kokoavalla 20 Janne Pesonen, 15 Juha-Pekka Hytönen, 50 Juha-Matti Aaltonen, puolustajaparina 7 Mäenpää ja 38 Juuso Hietanen. Ja Venäjä aloittaa kokoonpanolla 24 Alexander Popov, 87 Vadim Shibatchev ja 37 Alexander Berezhovkin, puolustajaparina Visili Nikulin ja 77 Evgeni Ryashevski. Venäjä on tehnyt muutaman muutoksen kokoonpanoon. Suomikin tehnyt muutamia muutoksia. Pekka Jormakka Kontiola ja Antti Lindström pitäisi olla 13 hyökkääjä ja puolustuksessa Väänänen ja Ville Lajunen ovat poissa. Suomalainen ei siis tehdä 5 porukkaa mukana, joten siinä mielessä näitä voisi olla ja pitää ollakin. Pesonen kamppailee siellä Jevgeni Birjukovin kanssa. Ensimmäinen on tulossa ja se on tulossa Venäjän joukkueelle. Ja Vaananenkin alku ollut Suomella. Todella mainio alku. Vajaa minuutti on vasta pelattu. Ja siinä tulee terävä näyttö, että koukkaamisesta Venäjän rangaistus tulossa. Ja sen nappaa itselleen puolustaja Jevgeni Birjukov. Valmestarilta hänkin Magnetokorskin puolustaja lähtee rangaistusaitioon. 54. maaottelu Venäjän maajoukkueen paidassa Birjukoville ja Suomi aloittaa ylivoiman viitaloman porukalla. Sieltä lähtee ensimmäinen kutsu. Puolustajaparia tässä takana 18 Sami Lepistö, 24 Mikko Kousi ja hyökkäjät on viitaloman. Takaisin. Oli nyt loistava passi siihen. Siinä haettiin nimenomaan Haave ja Valista. Lepistön laukaus. Suoraan kuitenkin Lepistö siinä. Venäläiset pelaajat jalkaan. Ja saman tien joutuu siinä sitten Kousa paikkaustilanteisiin. Hyvä tuotus heti kun puoli minuuttia rangaistusta reipas on kulunut. Suomellahan on perinteisesti 2 ylivoimaviisikkoa. Niitä luomaan tämä Juha-Pekka Hytösen johtama viisikko, joka tulee sitten kentälle. Erittäin tärkeä Suomelle tämä alku, että saataisiin pelihenki toimimaan ja tsekki-yleisö rummuttaa ja suomalaisyleisö huutaa. Näinhän se pitää mennä tietysti. Täällä ei ole Venäjän joukkoja, miten tosi suuressa huudossa paremmassa ole. Kiekko Mäenpäälle viivalle. Mäenpää palauttaa sille Juha-Matti Aaltosen ja Aaltonen nappaakin Peseleen. Tällä kaudella Röyten ykköspiste Venäjän hän nyt ties pistää poikittain Hietanen. Hietanen vaikea syöttö. Hietanen toimittaa Kiekko Kousia ja Kosetskiin loistava torjunta. Siinä oli hieno tilanne. Juuso Hietanen lataa viivalta. Juha-Matti Aaltonen on maalin edessä, mutta ei pysty yllättämään Kosetskinia, mutta hyvä alku Suomella joka tapauksessa. Tänään Aaltoselle 48 maattelun liilapaidassa. 12 maalia on pystynyt Teijon Rahan joukkueessa, molemmat ovat joukkueita. Ja nyt sitten Hytönen aloitukseen. Hytöselläkin ensimmäinen kausi Venäjän pääsarjan Saamurin joukkueessa Kiinan rajalla siellä. Ihan kelpo kausi vaikka joukkue ei runkosarjassa menestykään, mutta sitten tässä niin sanotussa Toivon Cupissa, jossa pudotuspeleissä monet joukkueet pelasivat, niin siinähän Aamur oli finaalissa. Hävisi sen finaalin kuitenkin Riian Dynamolle otteluvoitoin 3-1. Puoli minuuttia vielä jäljellä rangaistusta. Hyvin Aaltonen sieltä kiekon survoo vielä Suomen joukkueen hattuun. Poikittais syöttö loppukiekko Hietaselle. Hietanen taustaa vielä odottaa. Ja sitten tulee hyvä tilanne Mäenpäällä ja Mäenpää ja tilanne tulee. Kosetskinin hyvät pelastukset ottelun alussa pitävät pelin edelleenkin 0-0, mutta joka tapauksessa alku on ollut ilahduttavaa ennen kaikkea se, että myöskin ylivoimalla on saatu tilanteita rakennettua. Vähitellen uusia miehiä alkaa lappaa jälleen, myöskin Venäjä tulee täysin lukuiseksi. Kiekko vielä kertaalleen sinne Venäjän alueelle, Birjukov myöskin kentälle. Ja Suomelta vähitellen sitten kentälle 10 Niklas Haakman, 13 metrin Virtanen, 26 Oskuntaa ja puolustukseen 46 Janne Jalasvaara ja 2 Teemu Laakso. Seuratkaa ennen kaikkea Jalasvaaran toimintaa, veto tulee jälleen, ohi menee. Jalasvaara siellä juuri kiekon kanssa, 2-kertainen Venäjän mestari, lyö sinne kiekon Osalalle, Osala pyörää, se vapaasi paikkaan ja veto lähtee. Nyt on hyvää tulitusta, Jalasvaara jälleen. Jalasvaara, joka on tiettävästi tehnyt uuden 2 vuoden sopimuksen Moskovan Dynamon kanssa, erittäin väkevä, hyvä puolustaja. Ja pistää kiekkoa päätyy, Kosetski pysäyttää ja Suomella todella mainio vaihe, 3 minuuttia pelattu ensimmäistä erää. Mosjankin Venäjän pistepörssin ykkönen latoi peräti 35 maalia Venäjän pääsarjassa. Ränni kiekko
kiekko Suomen puolustukseen 5 Lasse Kukkonen, 21 Ilari Melaret, hyökkäyskolmikoksi 42 Jere Sallinen, 28 Miika Lahti ja 12 Marko Attila. Nikulinen joukkueen kapteeni Riasenskille nyt Venäjä rauhoittaa ja pakko tietysti rauhoittaakin, koska aika kovaa hurrum heitä on ensimmäistä 4 minuuttia ollut omassa päädyssä. Nikulin, hyvä avaus laitaan, hyvä katko myöskin suomalaispelaajilta. Siellä on sitten tällä hetkellä Mäenpää kentällä ja sitten todella pienestä kulmasta tuolla veto ja Orkio poputtaa jälkeen Attila pääsee kiekkoon. Pistää nopean avauksen keskellä Jere Salliselle. Sitkeästi on HPK kakkospieskin roikkunut leirityksessä mukana. Nikulin pystyyn. Sieltä löytyy laidasta sitten Vereshkovkin. Maalin edustalla puolustaa hyvin ja Sakari Salminen, vaikka mies vedetään kumoon. Ja nyt on ilman pelimatkoja menty pitkään, 5 minuuttia jo pelattu. Siellä on Kornejen menettää kiekon. 2-1, Hytönen ja tapeltiin ja Suomi johtaa ottelua 1-0. Sieltä lähtee Terva nopea vastahyökkäys kiekonmenetyksen jälkeen. Pekka Hytönen, 31-vuotias aamuruspelaaja, lataa Leijona uransa 5. kansallisuuden. Aaltonen mukana ja katsokolmikon Hötösen veto näin. Siellä Hötöseltä pellissä ja peli on Suomen maajoukkueessa sen kuin kerkiää. Kuznetsova pyörii kiekon kanssa, pelaa siihen keskustaan. Pelikatko. Kiekkoraverin Lokomotiivin Jaroslavin pelaaja. Pelasi Ruotsia vastaan ykkösketjussa Popovin ja Vereshkovkinin kanssa, mutta nyt pelaa sitten yhdessä Dmitri Kazionovin ja Jevgeni Kuznetsovin kanssa. 5-8 joo Pekka Hytönen. Tästä se lähtee liikkeelle. Merkittiinkö siinä sitten Pesoselle kenties syöttöpinta, kun hän kamppailee siellä Konstantin Kornejenin kanssa kiekosta. Joka tapauksessa vielä kerran tätä kannattaa katsella ja nauttia, koska J.P. Hytönen lataa siitä komeasti 1-0. 11 kautta SM-liigaa taakkonut Hytönen tekee nyt sitten komean maalin ja on menossa myöskin kolmansiin maailmanmestaruuskilpailuihin. Ne aikaisemmat ovat 2010 ja 2009. Tällä kaudella 30 tehopinnaa Arturi Havarovskinen vastassa. Joukkueessa, joka matkustaa kauden aikana enemmän kuin se kuuluisa laki sallii. Vladimir Shivachev aloituksena on nimenomaan se, joka siirrettiin ykköskenttään, niin Kulinin veto tulee. Vereshkovkin ja Popov tässä laidoilla. Vereshkovkilla 2 maailmanmestaruutta, Popovilla maailmanmestaruus. Ja molemmat olivat hirmuvedossa viime kevään MM-kisoissa. Popov teki 12 pinnaa, Vereshkovkin 9 pistettä, kun Venäjä voitti siis maailmanmestaruuden, joka on Venäjällä tietysti se on 2000-luvulla 3. maailmanmestaruus. Shivachev aika pehmeästi, hän menee sinne laitaan, mutta myöskään suomalaiset eivät kiekkoon pääse. Sen sijaan keskialueella puolustuspeli on toiminut vain, siinä Sergei Soin on liukumassa, paitsi on 50 Sergei Soin, 15 Aleksander Svitov ja 16 Sergei Plotnikov hyökkäyskolmikona. Jalasvaara! Varmasti kaikkein surullisin asia oli tietysti Jalasvaaran osalta viime kaudella se, kun Jevgeni Artjuhin, tämä venäläinen, kaiken hyvän lisäksi vielä tökkäsi sormensa Jalasvaaran silmään ja onneksi ei tullut sitten mitään pysyviä vammoja siitä, niin sitten vaan kuitenkin vähän henkisikään vammoja jäljellä, mutta selkeä tietysti Artjuhin joutui pikkusen ja ihan oikein joutuikin vähän vaikeaan asemaan SKA-asiaan, niin että ei myöskään saa enää uutta sopimusta viettää SKAhan. Plotnikov lännissä. Sitten on vähän vaikeuksia siellä omalla alueella Suomen joukkueella. Nyt uudestaan ne pistolle nyt kyllä Viitaluoma syöttää huonosti. Nyt vähän merkkauspeli on sekaisin ja suoraan sinne myöskin vaihto kesken. Sitten tulee Schweizarin tarvitsille pistö selkään sieltä. Plotnikov pelaa maalin eteen, mutta hyvin siinä suomalaisen puolustus tämän tilanteen selvittää hyökkäjien avustuksella ja pistää sinne Kozetskille kiekon. 8,5 minuuttia puolustuksessa 1-0. Ottaa vähitellen tasaantua, niin kun olettaa tietysti sopiikin. Muistetaan nyt kuitenkin, että Venäjällä on tästä viime kevään maailmanmestarijoukkueesta 11 pelaajaa mukana. Maalivahti, joka tosin ei ole nyt häkissä, 4 puolustajaa ja 6 hyökkääjää. Ja varsinkin puolustuksen osalta tietysti pitää muistaa se, että tässä on melkein Venäjän puolustuskalusto aivan kisoihin. Sinne ei kovin suuria muutoksia missään tapauksessa tule. Hyökkäisiä tulee. Ja varmaan ykkösimenä tietysti siellä Keikkuili ja Kovalchuk. Ja maalivahtin peli saattaa myöskin tulla sellaiseen tilanteeseen, että tässä keskustelua on varmaan
Senior Varlamov tyrkyllä ja samaten myöskin riippuen miten viimeiset pelit menevät, niin Bobrovski, joka pelasi alkukaudesta myöskin sarjassa, niin hän saattaa sellainen nimi olla. Pelart. Ensi yönä hän siinä ratkaistaan, se pääseekö Minnesota esimerkiksi pudotuspeleihin. Minnesota, Detroit ja Columbus ratkaisevat ne 2 paikkaa. Yksi jää ulkopuolelle. Ja voimalla maassa. Ja vain viimeistely puuttuu. Siinä oli hyvä näyttö. TPS tämän kauden ykköspistemiehen taidoista. Nyt on jollakin tavalla Leijonien pelissä ja itseluottamusta roppakaupalla enemmän kuin edellisessä pelissä. Alkaisiko sitten se niin kuuluisa hellittää ja paine hellittää, kun nämä tosiaan alkaa kaikille jo selvitä, että tässä alkaa olla se joukkue, mistä se lopullinen ryhmä kasataan. Marko Anttila tällä kaudella urauskausi TPS:ssä, se on 17+24. 7 kautta Ilveksessä, 2 kautta TPS:ssä, missä niitä 1 kautta Vila tiloituksessa. Aloitus pistetään tosiksi. Ja muistetaan siitä, että Petri Kontiolahan ei ole vielä pelannut yhtään peliä. Kontiola on Suomen ykkössentteri kuitenkin, että yksi näistä senttereistä joutuu paikkansa luovuttamaan. Kuka se on? Sitten tulee seuraava kuuti. Kosetski torjuu eteensä. Ja jälleen hyvä kääntö ja siellä on taas Anttila. Ei kuitenkaan pysty ohjaamaan kiekkoa. Kosetski ja Jere Sallisen hirmutalli. Nyt on Suomella mukava katsella tätä peliä kyllä. Anttila tulee jälleen sieltä. Se mikä ero tässä on ilman muuta siihen edelliseen peliin on se, että itseluottamusta alkaa löytyä ja alkaa siellä myöskin Pappani Kuulin pikkaisen hermoilla. Tässä tulee tämä Jere Sallisen taklaus. Ja siinä saa kyytiä sitten Sergei Plotnikov. Sergei Plotnikov suomalaispelaajille kyytiä. Salminen, Viipurila, Haataja, Shipachev, Serekovitsin ykköspiestävä 87, viime kaudella koko KHL pistepörssin 3. Jasenski ja vaikeaa on. Kaatuu siellä, katselee vähän varovasti, että tuleeko rangaistusta, ei tule. Sen sijaan kiekko Sakari Salmisella. Salminen pelaa viivalle, mutta siellä kuitenkin joutuu aika pitkälle peruuttelemaan nyt suomalaispuolustus. Eli Lepistö ja Kousa tämän ketjun takana nyt puolustamassa. Ja Pesosen, Hytösen ja Aaltosen takana Hietanen Mäenpää. Ei nouse senttituomarin käsi. Jälleen oli mailla todella korkealla siellä. Sieltä tulee kuitenkin sitten jo Sergei Mosjakin. Ja Mosjakin syöttäytysvaalit eteen. Siellä puolustaa sitten osittain suomalaispelaajista. Erittäin vahvasti Teemu Laakso ja Lasvaarisoman puolustuksessa. 2 miestä, jotka pelaavat siellä pääsarjassa. Selemovitsissa pelaa Laakso ja yritetään varaa pitää. Kun siellä Kiris Petrova lähtää nyt sitten. Siinä vetää nyt sitten Viivittainen kaveri pois. Ja hän tämä kompuroi Selemovitsissa, kun siinä huomaa tässä joudun, että ei auta kaatulla. Lähtee nopeaan takakarvaukseen. Anton Bielo, pankkikarina 6, Denis Denishov. 8 minuuttia jäljellä ottelun ensimmäistä. Suomi johtaa 1-0 vaikka Hytösen takana maalilla. Kukkonen. Oi! Congrats! Ja lopulta siitä sitten pelikatko. Ja siinä Juha-Matti Aaltonen. Yeah! Very much. Congrats! New grip.